No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jon Oloks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä videoajena on, että jouluvlogi, joulupäivän vlogi. Joo. Ja taas tehdään YouTube-videoita. Arvata mitä, tää meidän asunto on nyt minun käytöstä. Eli mitä se tarkoittaa? Minä olen täällä yksin. Kämpis Hanne lähti viettää joulua hänen läheisten kanssa. Hän ei pääse, mutta nyt hän sitten lähti, niin sen takia meikäläinen on täällä yksin. Noin mä aivan sinä pitkät niin. Oi oi, 100 minuuttia vielä jäljellä, että pääsis pelaamaan Manquart. Joo. Mihin vanha avustaja laitto mun kauhean ison roskasäkin, mihin laitetaan 6 jonain päivänä. Ei sit mitään. Kattakaa mikäs paita mulla on päällä. Uusi opetan paita päällä. Joo, mä en tiedä milloin kännykänime mä teen. Voi olla, että mä pidän hetken taukoa niistä kännykkänimeistä. Voi olla, että uudena vuotena sitten taas tullut. Et joo. Nyt mä voin täällä ihan vapaasti puhella tälleen ja tehdä reilusti videoita. Ja joo. Tää on vähän liian äiti tilasi vähän pienen paikan, hän otti riskin. Hän kyllä tiesi itsekin, että tää paikka tulee liian pieneksi. Mut onhan tää ihan hyvä vielä. Että en oo jouluruokaa vielä syönyt tai tollasta. On tää vielä hyvä kokoinen paikka. Joo, tuossa lukee haistakaa joulu. Joo. Mitäskös mun jo syödä jotain? Mä kokeilen, onks Hante jo lähtenyt. On. Mulla on sen verran jotain nälkä, että voisi syödä jotain.
koska äiti toi mulle jotain jouluruokajuttua, mitä eilen jäi. Ets. Joo. Ja tässä on jälkiruokaa. Toi vois laittaa pois toi Tiihosen juttu, kun ei me ei sitten käyty Tiihosella tonne vanhan avustajan kanssa, vaikka me suunniteltiin niin, mut hän oli tuohon pihalle käymässä sitten. Tässä on jotain perunia. Kelpaa. Mitäs tässä Nix-paketissa on? Onko tässä kinkkua? Toivottavasti on. Koska kinkku on maailman paras jouluruoka. Ohon! Ai että. Jaa, kaikki lautas on. On mieny. Mitäs vähän siivota jonain päivänä tätä huonetta. Mut en tiedä milloin. Tuolla on joku haarukka ja... En ole vielä käynyt ulkona, mutta saa sää, menenkö mä tänä laikaan. Tää on mun ensimmäistä kertaa paita päällä, mitä mä eilen sain. En olis uskonut, että jouluks paatni valkoinen maa. Kun viime vuonna oli aika synkkä joulukun. Ei ollut sitä lunta. Mä en nyt tiedä mitä Niilo 22 nyt sekoilee, koska hän sanoi tänään uudella videolla, että tänään olisi mukaan tapanin päivä. Niilo, jos sä katsot tätä videota, niin tänään on kyllä joulupäivä, eikä tapanin päivä.
katso vaikka netistä, jos et usko. Jos sä löydät tämä video, niin... Niin. Ei tuollaista saa sanoa. Ei nyt toi tapanipäivä. Lempäällä saa aika nopea niin aika myöhyke. Jos suora sanoen. Minä syön kinkun ja kalan kylmänä, muut voisin lämmittää. Ai niin jo, sinä maksalaatikoinkin voisi ottaa. Jos Niilo tietää mun kanavani, niin lähetin Niilolle terveiset, että tänään ei ole mitään Tapanin päivä. Eikö vastaa huomenna se Tapanin päivä? Eikä tänään. No, ja sama. Niilo on Niilo. Vähän maksalaatikkoa ja vähän peruuni. Mä olen huomaa, että mä olen vähän jo ottanut tästä. Otetaan vähän lisää. Noin. On ihmisesti 4-5 ruokalusikollista. Tämän verran. Niilo on kyllä hassu. Tuommoista väittää. Joo, ja tätä huomiselle niin ruokaa. Ai niin, sitten mikroon. Oho. No, Niilo on Niilo. Kyllä. Mä olen laittanut paperkapannun jääkaappi hyllylle mun ruokia, koska hän ei ole täällä tällä hetkellä, niin mä voin käyttää hänen hyllyä siihen saakka, kun hän palaa taas. Eikä tiedä milloin hän palaa, niin... Säilytetään nyt sitten hänen hyllyllä.
noin haarukka minäs vielä pestä ja näin huuhdella. Oi. Pääsee tekemään uudestaan kodista pelivideoita. Täytyy vielä vanhastakin kodista ees nipu. Videot julkaista. Mutta 21 minuutin jäljellä. Meinas. No. Lavuaarissa oli melkein puhtaas. Mä näin sen, että on paljon helpompi puhtaista. Mä luulin, että tänään ei tuu lainkaan YouTube-videoita, mutta onneksi tuleekin. Seuraavaksi, kun mä aion kuvata video, on toi video otsikkona, että mä luulin, että tänään ei tule videota, mutta onneksi tuleekin. Se on hyvä otsikko seuraavaksi videoksi. Kun kumaan, koska nyt tää on sitten koko tää huoneisto minun käytössäni siihen saakka kun paprikan pannu tai hante palaa. No kala ei. No, ja sama. Jätetään mua kaksi kalapalaa huomiseksi. Ensi viikolla on jo uusi vuosi. Ajatella sitä. Mutta jo mä alan nyt syömään ja ruokasuohon lyömään ja että joo, sommaro.